Hei, tunnistatko sä aidon eteerisen öljyn väärennöksestä? Eteeriset öljyt ovat erittäin suosittuja niiden monipuolisten käyttömahdollisuuksien ja tehokkaiden vaikutusten ansiosta. Valitettavasti markkinoilla on kuitenkin paljon myös laimennettuja versioita, virheellisesti markkinoituja sekä ihan puhtaita väärennöksiä. Tässä sulle tulee 6 kohdan lista, jonka avulla tunnistaminen on helpompaa. Eteeriset öljyt ovat herkkiä valolle ja auringolle erityisesti. Ne pakataan aina tummaan lasipulloon. Jos näet niitä kirkkaissa pulloissa tai muovipulloissa, hälytyskellojen pitäisi alkaa soida. Katso ainesosaluettelo. Eteerinen öljy on aina 100% sitä itseään. Tai niin kuin esimerkiksi näissä sekoituksissa, se voi sisältää useampaa eteeristä öljyä, mutta ei mitään muuta. Se ei sisällä esimerkiksi tervaa tai koivuuutetta. Joissakin tuotteissa voi lukea harhaanjohtavasti sisältää aitoa 100% eteeristä öljyä, mutta jos tällaiseen öljyyn on lisätty muita aineita, kyseessä ei ole enää aito eteerinen öljy. Eteerisiä öljyjä on eri hintaisia ja hintaan vaikuttaa käytetyn raaka-aineen hinta. Yhteen eteerisen öljyn pullolliseen käytetään valtava määrä kohdekasvia, ja kun vertailet hintoja, olet tarkkana, ettet haksahda erityisen edulliseen. Selkeästi yleislinjaa edullisempi eteerinen öljy saattaa hyvinkin olla halpa kopio. Kohdekasvin latinankielinen nimi on aina ilmoitettu tuoteselosteessa ja kuvauksessa. Nämä eteeriset öljyt on aina peräisin aidosta kasveista, jotka ilmoitetaan latinankielisen nimen mukaan. Eri kasveilla on hyvin erilaisia vaikutuksia ja siksi on äärimmäisen tärkeää, että tiedetään tarkalleen, mistä kasvista on kysymys. Esimerkiksi tämä on Cinnamomum verum ja tämä Melaleuca alvernifolia maiden. Tarkista, että eteerinen öljy on valmistettu standardoitua prosessia hyödyntäen. Esimerkiksi Fleurance Naturen käyttämä monivaiheinen tarkka prosessi on kuvattu läpi sivuillamme. Mutta kaikesta ei saa eteerisiä öljyjä. Esimerkiksi tästä banaanista ei saa eteeristä öljyä. Jos sä näet omenan, mangon, tämän banaanin, mansikan tai jonkun tällaisen vastaavan eteeristä öljyä, niin se ei ole sitä. Kaikki hedelmät eivät kuitenkaan ole mahdottomia eteerisen öljyn lähteitä. Esimerkiksi sitrushedelmät sopivat eteeristen öljyjen lähteeksi hyvin ja niillä onkin mahtavia ominaisuuksia. Jos sä näet eteerisiä öljyjä myyvän kaupan valikoimissa jotain näitä edellä mainittuja kasveja ja niistä tehtyjä öljyjä, ja joita markkinoidaan eteeristen öljyjen ominaisuuksilla, esimerkiksi just se mansikka, banaani, mango, omena tai jotain vastaavia, niin suhtaudu suurella varauksella, koska se kertoo asiantuntemuksen puutteesta. Jos